Moi vaan kaikille, ja tänään me tehdään räntti sen nimisestä kanavasta kuin Veikka Pro. Ja ennen kuin me mennään videon pariin, niin mun pitää sanoa, että tää on mun eka video, niin älkää välittäkö, jos tää on erittäin huono. Ja ei kun mennään räntin pariin. Ja siis tää Veikka Pro kommentoi kaikkien videoihin ihan aina. Hyvä video, tilasin. Älä tilaa tätä kanavaa, vaan tilaa MR Veikka Moskari. Ja sitten siinä kaikista se hauskin juttu on se ei tilaa, se vaan dislikeaa sun kaikki videot. Ja siitä se on saanutkin sen kaikki 1000 tilaajaa. Kanava, täällä on tämmönen video, se varmaan tarkoitti tällä mun top 5 Coca-Colat, mutta se kirjoitti mun top 5 Coca-Colat. Siis mitä meinaa Coca-Colat? Oikeesti. Mitä toi edes meinaa? Sitten siellä on Muumilimua, Pepsiä, Pepsi Max. Ne ei oo Coca-Cola. Joo, ja tässä on tämmösen tyypin MRaksu vlog, mutta tätä mä en tuu ränttää. Niin täällä videossa, joo tässä näin, niin täällä on kirjoittanut Veikka Moskari, poista kanavas ja paino takas Turkkiin. Siis tää on aika lailla rasistista. Tähän kanavalta löytyy ihan älyttömästi watermarkkeja, esimerkiksi täällä näin. Watermarkki ei oo mitään. Aika lailla tylsää, täällä ei oo siis mitään. No niin, terve kuule. MR Veikka täällä. Nyt tulee markkinaostokset. Ostosvideo. Torstaina kävin markkinoilla. Ja nyt näytän, eli heti näette tämän mun paidan. Minä tykkään pomosta. Sitten tämmönen uusi lippis. Mun tukka on ihan sekaisin. Pansoft TH. Tämmönen lippalakki. Tyylikäs lippalakki. Sitten. Joo, siis. Like a Boss kuule meinaa niin kuin pomo, eikä minä tykkään pomoista. Siinä alus pitäisi olla I, niin sit se meinas I like a boss. Niin se meinaa minä tykkään pomosta. Mitäköhän sä sait englannista? Lakujaa. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti nautitte. Voitte kommentoida tonne kommenttiluotaan, että mitä te haluatte. Haluatteko te storytimeja, lisää ränttejä tai ihan jotain muuta. Voitte kommentoida sinne alas. Eli se olisi sitten moikka!